vanha homeinen tiski, rätti. Röllin. Härski maksa. Tästä tulee limainen varpaan väli etana. Rahantuloa ei voi estää! Minua kuvatuttaa aina. Typerä nainen. Ei siivoaminen mitään auta. Tuhon aika on tullut. Onnettomuus on täällä, ei silti, että sillä oli siellä mitään merkitystä. Viimeinen tuomio lankeaa kaikkien meidän päällemme. Headshot! Mikä tämä on? Se kuljeskeli röllimetsässä. Se on Musta sonne! Voi perhana! Heiti granaatin. laukkaavana koni! Siikahan se siellä. Ei jumalauta! Jumalauta! Aa! Jumalauta mikä mötkö! Siika! Ei vittu! No niin, ota siika pois. Luoka kahtoo! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Illan virkku on aamutorkku. Aikainen papanan popsi ja papanan nappaa. Silmät Auki tai tapahtuu hirveitä! Kuulitteko te? Pidä sinä Pervojen pussaa ja turvas kiinni! Sosa! Ei vedäkin! Pelkää rölli! tulin tähän vaan tappamaan homoja. Muiden pervojen sekaan. Hurja olo, minä annan kohta yleen. Älä kitise! Ha! Lisää! Homoja. Ei, kun ei Homoja. saa syödä. Minä näytän sinulle närhenpesät. Nyt on markkinat. Ala vaikka oppia äitisi luo, tai muuten minä panen sinut katumaan sitä päivää, jona synnyin. Voit olla varma, että minä pystyn samaan. Älä uhkaile, tai minä alan purra. Meidän on hankkiuduttava eroon hänestä. Päästettävä ilmat pihalle. Paremmille laitumille. Nukkumaan kalojen kanssa. Kehtaatkin pelotella pientä, viatonta, yksinäistä, avutonta. Lakeja. Oletpa sammalla aivo. Oho, kylläpä helpotti. Se oli kiva. Tehdään se uudestaan. Meidän on päästävä pois täältä! Minusta sinä olet ihan hirveän söpö. Niin on hirveä kylläkin, mutta et... Suukotellaan. Joko? Mitä? Näin on kuule näreetrölli. Nyt pussataan ja koko rahalla. Mikä on sydän? No, katso lintukirjasta. Näitkö kultakalan? Älkää huutako! Se on iso.
Hurraa! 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 No mitä te naurat? Ei ole mitään aihetta. Antaa mennä kunnon alamäki taas. Minä tuhrin graffiteilla koko poliisiaseman. Mitä sinä, Lurjusko, sen teit? Rauhoitu. Mulla on velkoja 30 €. Antaa mennä kunnon alamäki taas. Mitäs toi tarkoitti? Sinne seinään sä oot jäänyt kiinni jo! Älä nyt taas aloita. Sinä olet tosiaan tärähtänyt. Turpo kiinni. Mulle tuli tarve hypätä sillalta alas. Sinä syöt niin paljon, että me joudumme keppikerjäläisiksi. Paraskin puhumaan. Riittää jo rehentelyä. Häivy niin kuin olisit jo. Tässä on jokin väärinkäsitys. Suu poikki. Häivy. Törkeä kohtelua. 30 € siitä, että joku hivelee sua jollain taikavarvulla. Ha! Surkea huijari. Anna minun selittää. Turha selittää. Tiedän miksi tulit tänne syöttämään minulle pajunköyttää. Himputti! Ei tarvitse kiuskia. Asiat voidaan sanoa yhtä helposti nätisti ja mieltä pahoittamatta. Haluut sä turpaas? Arvaa! Älä vingu. Riittää kun tuuli vinkuu. Idiootti! Niin juuri, idiootti! Täysin tärähtänyttä. Ilonpilaaja.